Hyvää iltaa, hyvät katsojat, hyvää iltaa arvoisa yleisö täällä Kouvolan kaupungintalon juhlasalissa. Ja tervetuloa myös omasta puolestani tähän suomalaisen työn ja hanurimusiikin juhlaan. Ja seuraava taiteilija on 13-vuotias, mutta ehtinyt jo 6 vuoden ajan opiskella hanurin soittoa. Mies tulee Kuusankoskelta, mutta sävelmäpä tulee Ruotsista. Novelty Accordion ja Jani Helenius. Ilpo Kaleva on taiteilija, joka yhtä hyvin täällä estraadilla voisi esiintyä laulaen. Onhan hän kultaisen harmonikan voiton ohessa myöskin kilpailut ansiokkaasti tuolla Seinäjoen tangomarkkinoiden finaalissa. Tänään hän on toki juhlan kunniaksi ripustanut syliinsä Kouvolan pelin ja lähtee nyt opettajansa Erkki Ihalaisen ja Ari Oinosen trion myötä tulkitsemaan Taito Vainion muistojen masurka.
Tehtaan perustajalla oli kuulemma tapana testata jokainen uusi juuri valmistunut hanuri, ja usein testisävelminä hän käytti kulkurin valssia tai tarkampujien marssia. Nykyinen toimitusjohtaja Erkki Järvenpää testaili kuulemma nuoruusmuistoilla ja Heikin polkalla useimmiten. Hyvä, pistetäänpäs nyt kerralla testiin sitten kolme Kouvolan komiaa, kun lavalle astuu Mika Tarkkosen trio ja tulkitsee meille Tukholman polkan. Puun valmistamiseen tarvitaan lukuisa määrä erilaisia puuosia, jotka valmistetaan käsityönä, työkaluja, koneita ja laitteita apuna käyttäen. Puuosat mukaan lukien yhteen hanuriin tarvitaan 5-6 tuhatta erilaista osaa mallista riippuen. Osat sovitetaan yhteen ja kiinnitetään hyvin ääntä johtavalla erikoisliimalla. Hanureiden valmiit puurungot päällystetään selluloidilla. Se tekee rungosta kestävä ja virittää sen soivaksi. Yleisimmin käytetyt värit ovat valkoinen ja musta. Päällystyksen jälkeen osien on saatava kuivua muutamia kuukausia ennen hiomista. Selluloidi on kiinnitetty puun päälle, se on vielä karkeaa ja himmeää. Tämän vuoksi tarvitaan pintatyötä. Pinta tasataan hiomalla.
ja lopuksi tehdään kiilto vielä kiiloituslaikalla. Ja sitten tämän käsittelyn jälkeen pinta onkin kuin lasi. Näppäinvarret leikataan kovasta alumiinilevystä suoraan oikeaan kulmaan. Yhdessä hanurissa tarvitaan 47 erilaista näppäinvartta. Ja palkeiden kulmaraudat tehdään ruostumattomasta teräksestä yksi kappale kerrallaan. Yhdessä hanurissa niitä on 76 kappaletta. Diskanttikannen aukot tehdään jyrsimellä oikean muotoisiksi. Ja hanurinimet leikataan kuviosahalla ohuesta alumiinista ja upotetaan hanurin runko. Paljet tehdään pahvista, kankaasta ja nahasta. Näitä materiaaleja tarvitaan yhteen palkeeseen yli 6 neliömetriä. Ja liimaakin kuluu lähes kilo per palje. Palkeen reunat vahvistetaan koristenauhalla ja kulmat kulmaraudalla. Kielilaatat kiinnitetään kielipenkkeihin vahalla. Yhdessä hanurissa on 248 eri laattaa, jotka jokainen vahataan kiinni erikseen. Kaikki hanurissa tarvittavat jouset valmistetaan myös käsityönä teräslangasta. Yhdessä hanurissa tarvitaan 74 jousta. Vassopuolen kaikki 120 näppäinvartta säädetään jokainen tarkasti omalle paikalleen. Kosketus saadaan sopivan kevyeksi jousta säätämällä. Soittajan toivomusten mukaan jousi voidaan valmistaa joko paksummasta tai ohuemmasta teräslangasta, jolloin jäykkyys muuttuu sen mukaisesti. Yhdessä hanurissa on 496 eri soivaa teräskieltä, jotka kaikki on viritettävä oikean sävelkorkeuden saavuttamiseksi. Myös kielinahkojen toimivuus tarkastetaan tässä vaiheessa. Oikea viritystaso tarkastetaan mittarilla. Loppukontrollissa hanuriin tehdään viimeiset säädöt ja tarkistukset ja katsotaan, että kaikki toimii ja pelaa. Ja lopuksi hanuri testataan tietysti soittamaan.
Pau Norrback esitti ilveilijöiden tanssin aikoinaan Kultahäkki Hanurilla Kouvolan tehtaassa tehtaasta kertovassa pienessä filmissä. Ja kun se sitten pyöri Piukat paikat -elokuvan alkukuvana, niin tämä Piukat paikat sai selvän verohelpotuksen. Esiteltiin hän sen ohessa sitten suomalaista teollisuutta. Ilveilijöiden tanssi oli myöskin nuoren hanuritaiteilija Matti Rantasen sävelmänä, kun hän 10-vuotiaana voitti ensimmäisen nuorten Suomen mestaruuden. Sama mies, joka sittemmin toi harmonikan soiton oppiaineeksi Sibelius Akatemiaan. Matti Rantanen. Seuraavaksi esiintyvän hanuriduon molemmat jäsenet ovat kyllä kirjoittaneet nimensä vahvoin kirjaimin Suomen hanuritaiteen historiaan. Kertoohan se jo yksistään kilpailumenestyskin. Duon naispuolinen taiteilija on voittanut nuorten Suomen mestaruuden 7 kertaa, nuorten Pohjoismaiden mestaruuden 3 kertaa ja yleisen sarjan 1 kerran ja kruununa tälle kilpailumenestykselle nuorten maailman mestaruus 1 kerran. Ja tämä miespuolinen taiteilija on osallistunut vuosina 56 ja 58 Suomen mestaruuskilpailuihin ja vei voiton kotiin molemmilla kerroilla. Ja hänen hanurinsa soi sadoilla ja sadoilla suomalaisilla äänitteillä. Ja hänen sovituksiaan ja sävellyksiään soitetaan lähes jokaisessa suomalaisessa hanurikonsertissa. Sävelmän nimi on Taitomiehen Jenkka ja duon muodostavat Merja Ikkelä ja Taito Vainio. Thank you.
aurinkoa ja lepoa. Lukuisa on se mestarien joukko. Sehän on jo tänään täällä juhlassa nähty. Ja tänään esiintyvien lisäksi toki suuria nimiä ovat Onni Laihanen, Toivo Manninen, Paul Norrback, Esko Könönen, Jorma Juselius ja Matti Viljanen, suomalaisen jatshanurinsoiton pioneeri, jonka jäljille lähtee nyt Mika Huusari sävelmällä Hassan's Dream. Thank you.
Paula Koivuniemi, sinun lapsuuteesi liittyy hanuri kanssa jollain tavalla. Kyllä, hyvin voimakkaasti, koska isäni oli 50 vuotta muusikko ja hanuristi. Soitatko itse hanuri? No sen verran, että metsäkukkia kyllä varmaan taittaa. Minäpä käyn hakemassa tuota Kouvolan peli. Täytyy leikata kynnet ensin. Jotain täytyy selittää. No, sovitaan, että ensi kerralla. Ensi kerralla varmasti, mutta kutsutaanpa paikalle taiteilijaa, joka soittaa tänäänkin hanuria. Kynnet ovat kunnossa. Lasse Pihlajamaa. Otapa aplodit loppuun, niitä tulee niin hurjasti. Kerropas jotain tämän pelin historiasta. No, tämä on sellainen juttu, että me oltiin aivoinaan Pekka Puupään ja Pätkän kanssa, eli Esa Pakarinen ja Masa Niemi, ja minä olin sitten se kolmas pyörä, niin oltiin pari vuotta aikaa tämmöisillä turneilla, ja aikamme kuluksi ruvettiin miettimään sitä sen Pakarisen kanssa. Hänhän on, niin kuin tiedättekin, hyvä hanuristi, niin uutta pelimallia, eli hanurimallia. Ja ruvettiin siinä sitten miettimään, että minkälainen ja millä tavalla me se alettaisiin. Ostettiin sellainen iso pakka kaikenlaisia papereita, kullanvärisiä, mustia ja harmaita ja niin edespäin. Ja ruvettiin sitten leikkelemään saksilla erilaisia ja sitten otettiin vanha valokuva ja siihen soviteltiin sitten kaikenlaisia. Ja niin siitä syntyi tällainen fantasia, malli, pistettiin vielä fantasiaksi sen nimi. Ja se oli tämän Aarnekosken aikoihin vielä ja hän innostui sitten kovasti tästä ja niin tästä syntyi hyvinkin suosittu harmonikka. Ja se tapahtui kai, olisiko se nyt 35-36 vuotta sitten. Minusta tuntuu jotenkin, että tämä sinun takkiskin on ikään kuin tehty tämä hanuri. Onko niillä jotain tekemistä keskenään? Kyllä, se on siis tähän hanuriin silloin tehty. Ja niin kuin huomaatte, niin meillä ei kuluteta paljon. Siitä pitää vaimo Maire huolen. Ja sitten, arvoisa yleisö, hyvät katsojat, muistojen harmonikka Paula Koivuniemi ja säveltäjä Lasse Pihlajamaa.
hetken päivissä niissä, joita muistot mieleen tuo. Lapsuuden tiet kuvat ystävien, mua vievät taas muistojen luo. Kuuluihan nuoruuteen ilon helkyt. Tanssivat yöt, kuin surutkin vaan aika pois. Kaiken vei, niin se nuoruus vei sinutkin. Muistojen soi harmonikka, kaivaten se soi harmonikka. Tulkki ilojen, soitus surujen. Viihty hetkien yksinäisten. Muistoja soi harmonikka, paljon mieleen toi harmonikka. Leikit lapsuuden, päivät nuoruuden, hurma hetkien onnellisten. Soittos tuskaakin toi. Kuutamo yöt, aamun nouseta toit, etkö siksi loittia pois. Valkeiden kultaisten taakse kätket aarteita vain, ja nuoruuden sen minkä pois. Siitä muistot rakkaimmat sain. Muistojen soi harmonikka, kaivaten se soi harmonikka. Tulkki ilojen, soitus surujen, viihty hetkien yksinäisten. Muistojen soi harmonikka, paljon mieleen toi harmonikka. Leikit lapsuuden, päivät nuoruuden, hurma hetkien onnellisten. Liitytään tänne mestarien joukkoon, kun kohta kajahtaa ilmoille Säkkijärven polkka. Sen myötä kaikki suomalaisen hanurimusiikin ystävät, kiitokset seurasta tältä erää näkemiin.